Antti, ensimmäinen erä takana. Miltä se näytti eräläisin silmiin? No, täytyy sanoa, että aika varovaistelettiin taas pelaa. Kaveri haluaa viedä paljon palloa kulmiin ja isoja miehiä hyödyntää ja lähtee sieltä tunkeutumaan. Meidän maalienduspeli on aika hyvä. Me pystytään pitämään ne pois meidän maaliedustalta. Ja tänään toivottavasti käytetään nämä paikat, mitä saadaan yhtä tehokkaasti kuin tähän asti on käytetty. Taskulla sai vähän tälliin tosi jalkaa nähtävästi. Mikä on tilanne? No siinä oikeastaan vähän taipu nilkka. Pantiin kylmään jalkaa ylös ja nyt tuntuu taas ihan ok. Että ei pitäisi olla mitään hätää. Hyvä. 2-1 tilanteesta siis lähdetään toiseen erään. Kyllä. Ja tästä pannaan vaan tempoa lisää. Ei muuta kuin Jemi. Kiitos.